Sananvapaus on jokaisen ihmisen oikeus ilmaista ja vastaanottaa tietoja, mielipiteitä, tiedettä, taidetta, ilman että sitä kukaan ennakolta estää. Näin sanoo Suomen perustuslaki ja on aika hyvin siinä muotoillut asian mielestäni. Olin Suomen PENin puheenjohtaja 2011-2014. Se oli yhtä aikaa hienoa, palkitsevaa aikaa, erittäin työteliästä aikaa. Monet kysymykset sananvapaudesta Suomessa. Keskustelu kävi kiivaana, vihapuhe, sananvapaus, mihin raja vedetään. Oli ehkä yksi kysymys, joka siltä ajalta jää mieleen hyvin niin kuin PENiä työllistäneenä asiana. Jos mietimme merkkipäiviä, vuosia, tapahtumia tässä nyt PENin lähihistoriassa, niin yksi on eittämättä 2012. Independent Chinese PENin perustaja, kiinalainen runoilija, kirjallisuustieteilijä Liu Xiaobo sai Nobelin rauhanpalkinnon. Suuri hetki PENille tietysti, ja siihen lisättynä se, että samana vuonna Nobelin kirjallisuuspalkinnon sai Maria Vargas Llosa, joka on aikanaan toiminut PEN Internationalin presidenttinä. Eli Liu Xiaobon tapaus on tietysti ollut PENin työn ytimessä niin kansainvälisen PENin kuin Suomenkin PENinkin jo vuosia. Ehkä henkilökohtaisesti mä niin kuin aktivoiduin Suomen PENissä yleensä ilmaisuvapausasioissa. Muistan hyvin niin kuin konkreettisesti ja shokeraavan tapahtuman 2006. Syksyllä, olikohan lokakuu, Anna Politkovskaja murhattiin Moskovassa. Ja Annahan oli Suomen PENin niin kuin hyvä ystävä ja yhteistyökumppani, vierailu Suomen PENin vieraana useita kertoja Helsingissäkin. Ja hänen murhansahan sitten oli järkytys koko maailmalle ja Suomessa, ja hyvin äkkiä Suomessa varsinkin kirjailijat sen aloitti. Järjestettiin spontaani mielenosoitus Tehtaan kadulle Venäjän suurlähetystön eteen samana iltana. Sinne kerääntyi varmasti satoja, ellei tuhansia ihmisiä. Ja se havahdutti monta ihmistä ja olin yksi heistä siihen, että mikä oli vielä ikään kuin 90-luvulla ja 2000-luvun alussakin näyttänyt siltä, että Venäjä on niin kuin demokratisoitumassa. Pikkuhiljaa ja asiat menee parempaan suuntaan. Ja se Anna Politkovskajan murha oli se niin kuin selkeä merkki, että käänne on tapahtunut ja käänne on huonompaan päin. Ja se oli yksi, mikä innosti mua PEN-toimintaa. Meidän on tehtävä jotain, meidän on puolustettava ihmisten oikeutta Annan tapauksessa kertoa hyvin niin kuin kriittisesti tärkeitä piilosalassa pidettyjä tietoja. Se oli silloin Tšetšenian sodasta, mutta yleensä. Ja Venäjä on tietysti aina ollut Suomen PENin toiminnassa hyvin niin kuin keskeinen kiinnostuksen kohde. Ja myös kansainvälisessä PENissä hyvin usein toivotaan ja odotetaan, että Suomesta tulee niin kuin tietoa ja niin kuin perusteellisia, perusteltuja näkemyksiä Venäjän tilanteesta. Ja meillä on hyvää Venäjä-asiantuntemusta aina ollut. Ennen tätä puheenjohtajuutta olin varapuheenjohtajana 2009-2010, jolloin Lauri Otankoski oli puheenjohtaja. Ja ikään kuin juuri silloin alkoi Suomessa kiivas, ehkä maahanmuuttoon liittyvä keskustelu alkoi käydä aika ylikierroksilla. Ja PENiltä toivottiin siihen osallistumista ja mehän osallistuimme. Ja siinä sitä niin kuin edelleen jatkuvaa, erittäin vaikeaa rajanvetoa, mikä on ihmisoikeussopimusten suojaavaa ilmaisunvapautta ja mikä taas on niin kuin vihapuhetta, jota taas sitten ihmisoikeussopimukset eivät suojaa. Ja tämän rajanveto, siellä oli monia tietysti ihan oikeustapauksiakin, varmaan monet muistaa vielä Jussi Halla-ahon tuomion kansanryhmää vastaan kiihottamisesta. Meitä pyydetään kommentoimaan eri puolille koko ajan. Ja tätä rajanvetoa tässä on tietysti, ja tämä ei koske vain Suomea. Samoja keskusteluja käydään ja on käyty ympäri maailmaa Euroopassa. Ja PEN on mielestäni juuri oikea paikka sekä Suomessa että maailmalla, missä näistä asioista tuleekin keskustella. Että PEN on kuitenkin niin kuin luovan alan ihmisten, kirjailijoiden, kääntäjien, toimittajien, eri taiteilijoiden järjestö, jossa on sellaista niin kuin osaamista ja herkkyyttä siitä, että miten asioita ilmaistaan niin, että me niin kuin kunnioitetaan ihmisyyttä ja ihmisarvoa ja sitten samalla suojellaan sitä, että sananvapauteen kuuluu myös niin kuin shokeeraavien ja kovien mielipiteiden esittäminen. Ja miten sitten tässä
tässä luovitaan nykyisessä nettimaailmassa, jossa niin kuin yhtäkkiä on siirretty siihen, että jokainen meistä on media, sosiaalisessa mediassa. Kuka vaan voi käynnistää blogin. Ja tilanne on niin kuin hyvin dramaattisesti teknologian muutoksen myötä muuttunut kaikkialla maailmassa. Ja tietyllä lailla mun mielestä hienoa, että Penin peruskirja, joka on vuosikymmeniä vanha, niin edelleen niin kuin se on säilyttänyt ajankohtaisuutensa. Et siellähän kaikki Penin jäsenet sitoutuvat puolustamaan sananvapautta, mutta sitten kuitenkin siinä on se rajaus, että vihaan, rasistiseen vihaan, ihmisryhmien väliseen vihaan ei Penin jäsenten niin kuin sellaista puhetta tai ilmaisua ei suojella. Mutta mitä se sitten käytännössä tarkoittaa yksittäisten tapahtumien keskellä, niin siinä sitä niin kuin on Penillä työsarkaa, ehdottomasti. Hyvä esimerkki Penin, Suomen Penin onnistumisesta on vuodelta 2012. Suomen Penin pitkäaikainen kunniajäsen, adoptiovanki Ricardo González Alfonso tuli meidän vieraaksemme Malmökylässä festivaaleille. Ja Alfonso oli vuonna 2003 tuomittu pitkään 20 vuoden vankeusrangaistukseen Kuubassa Castron regiimin vastaisista kirjoituksista, kirjailija, toimittaja, kirjastohoitaja. Ja hänen puolestaan Suomen Pen ja kansainvälisesti monet järjestöt kampanjoi vuosikausia. Ja sitten lopulta vuonna 2009 hänet vapautettiin. Ja me teimme siinä osamme, emme tietysti olleet ainoat. Mutta se oli tärkeä hetki siinä mielessä, että PEN-toiminnassa, ihmisoikeustoiminnassa, ilmaisenvapaustoiminnassa jatkuvasti ikään kuin ongelmana, että huonoja uutisiahan tulee koko ajan. Mutta siinä on hyvä muistaa, että välillä me myös onnistumme. Ja tietääkseni Alfonsolla menee kohtuullisen hyvin ja hänen kirjojaankin on kaiketi saatu muistaakseni myös suomennettua jotain hänen kirjoituksistaan. Vuodesta 2013 alkaen olen ollut kansainvälisen Penin hallituksen jäsen. Se on tietysti aika lailla erilaista toimintaa kuin Suomen Penin hallituksessa ja puheenjohtajana. Kansainvälisen PEN on siis kaikkien maailman noin 150 PEN-keskuksen ikään kuin kattojärjestö, äiti, jonka tehtävä on koordinoida ja organisoida tämän niin kuin valtavan maailman kirjailijoiden ja toimittajien niin kuin järjestöjen yhteistoimintaa. Ja siinä on tietysti haastetta, kymmeniä tuhansia jäseniä, satoja PEN-keskuksia, joista on hyvin erilaisia. Meillä on vauraita isoja järjestöjä, Saksan PEN, Yhdysvaltojen PEN, ja sitten on hyvin, hyvin niin kuin haastavissa olosuhteissa Afrikassa toimivia PEN-keskuksia. Ja siinä tietysti yksi näkyvä asia jokaiselle PENin jäsenelle Suomessakin varmaan on se, mitä PEN International tekee, on tietysti vuosittainen kongressi, joka on niin kuin hieno tapahtuma. Kannustan kaikkia PENin jäseniä hankkiutumaan kerran elämässään PEN-kongressiin. Kaikki jäsenet ovat tervetulleita. Se on ikään kuin maailman kirjailijoiden, niin kuin, vähän niin kuin YK:n yleiskokous. Kaikki maailman kirjailijoiden lähettävät edustajansa pohtimaan sitä, mitä mieltä kirjailijat nyt ovat ja taiteilijat maailman tapahtumista. Paljon julkilausumia, äänestyksiä, keskusteluja, paljon kirjallisuutta, missä maassa se aina sitten järjestetäänkin. Se on hieno tilaisuus sen maalle esitellä taidetta ja kirjallisuuttaan. Paljon hienoja debatteja. Maailmankuulukirjailijat usein tulevat sinne kunniavieraiksi. Se on todella niin kuin nostattava merkki siitä, kuinka myös niin kuin kansainvälisesti PEN edustaa yleensäkin demokratiaa, että siellä on jokaisella PEN-keskuksella äänestäessä yksi ääni, on se sitten Yhdysvaltojen PEN tai sitten Togon PEN, niin siellä päätetään kirjailijoiden linjat. Ja se on ollut myös hyvin raskasta, monessa mielessä vie hyvin paljon aikaa PEN Internationalin toiminnan niin kuin organisointi. Tietysti on työntekijöitä. Meillä on Lontoossa toimisto, jossa on parikymmentä ihmistä töissä, mutta hallituksen tehtävä on valvoa ja johtaa PEN International toimintaa. Se vie paljon aikaa, mutta se on myös hyvin, hyvin palkitsevaa. Ja jonkun se on tehtävä. Ja siinä saa myöskin erittäin hienosti kuvan koko niin kuin maailman ilmaisuvapaustilanteesta ja taiteen vapaudesta eri puolilla maailmaa, joka on niin kuin, luo vähän perspektiiviä siihen, että jos Suomessa meillä niin kuin maahanmuuttopolitiikasta kiukustuneet ihmiset huutaa, että heidän sananvapauttaan rajoitetaan, niin se on niin kuin hyvin pieniä ongelmia, mitä Suomesta niin kuin yleensä pillastukset on sitten perusteltuja tai ei, kun ollaan sitten seurataan, mitä tapahtuu Turkissa, jossa niin kuin satoja toimittajia vaan tuomitaan vankilaan ja murhataan, tai mitä tapahtuu
miten niin kuin huumekartellit vainoaa ja murhaa toimittajia Meksikossa tai mitä tapahtuu Kiinassa. Onnea Suomen Penille, Finland's Pen. 90 vuotta on pitkä aika ja se velvoittaa. Suomen Penin historia on komea. Edellinen historiikki on kyllä tehty jo 70-luvulla. Mutta sieltä paljastuu upeaa, tärkeää tietoa Suomen kirjallisuuden ja kulttuurin historiasta. Sieltä 20-luvulta alkaen, kun suomalaiset kirjailijat osallistuvat Penn Internationalin toimintaan. Perinteet velvoittavat. Muutama vuosi sitten Suomen ulkoministeriö rahoitti Penn Internationalin kampanjan, jossa tarkoituksena oli edistää seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen ilmaisuvapautta ympäri maailmaa. Ja se oli suuri asia. Se on monia maita, joissa pelkästään niin kuin yrityksellä puolustaa seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen oikeuksia saa kuolemanrangaistuksen. Ja siitä olemme kiitollisia Penn Internationalissa Suomen ulkoministeriölle. Sillä rahalla tehtiin paljon hyvää työtä. Ja ehkä tähän aihepiiriin lievästi tangeeraten vielä loppuun runo vuonna 2009 ilmestyneestä runokokoelmasta Jakasser, joka on se roolirunokokoelma, jossa joka runossa on päähenkilö nimeltä Jakasser. Miesten välisestä ystävyydestä. Tänä iltana Jakasser lukee pohjoista muinaistarua. Kuinka käyvät uroot vaarasta vaaraan, Beowulfin salskeat äijät. He nostavat haarikat huulilleen, pyyhkivät vaahtoa panssaroituun hihaan. Sillä miesten välinen ystävyys ei ole vaikeaa. Ei. Se on mahdotonta. Kuin autojen välinen veljeys liikennevaloissa. Kun soturit keihäineen yli sukupolvien tappavat ihmistä, tappavat eläintä. Kiihdyttävät kaverista ohi. Ja viimeisessä kaarteessa vaihtuu katse. Kysytään. Voisiko sankarten välillä olla muuta kuin kilpaa? Voisiko olla rakkautta? Vaikka vain iskuja kylkeen, rintaan, selkään, puhki peltisen panssarin, sen helmimaalilla silatun ratsun. Vai voisiko olla rakkautta? Voisiko olla partaisten poskien raapiutumista toisiinsa, kun ulvonta kiirii yli vaarojen? Pohjoiset miehet eivät koskaan pyydä anteeksi.